Torstai vois mun puolesta ottaa kokonaan pois kalenterista. Otta puhus. Se on paska puhetta, että Torstai on muka toivoa täynnä. Musta äijää, joka semmosen lauseen on keksinyt, pitäis tempasta aika kovaa vastapalloa. Se on niin totta, se on totta. Arvaas, kuka tuolta tulee. Kouhia. Anakonda. Varsinainen viidakko Jimi. Apinoiden planeetta. Tähän asiaan. No, tämän perkeleen tärkeetä asiaa taas. Mä voitin luontoarvoista tikkavehkeet. Mulla on näitä 10, ottakaa te tää. Se on ehtoolla keilaseuran presidentin virka katkolla. 4 vuoden arpeetti. Kai tietenkin äänestetään. Älkää polttako itteni loppuun.